välissä oli monta vuotta etten ollut, mutta nyt on kuulunut taas kesän kohokohtiin tää Kainuu. Ja paras muisto on ehdottomasti 90-luvun puolivälistä, luultavasti jostain niiltä main, kun nailonbiit ei ollut silloin vielä noussut sellaiseen suureen suosioon, mutta et oli välipäivän sukkadiskossa esiintymässä, niin siellä oli kova meno ja oli nuoria komeita poikia tanssimassakin siellä taustalla, niin se oli sellaisille teinitytölle oikein sellainen hieno hetki.